Se olisi sitten Tomppaa täällä ja nyt ollaan Megiskaupoilla vähän. 20 Megistä. Kyllä. Ota sä se sit. Tää on aika hankala kantaa. Onko se 2, 4, 6, 12, Joo. 18, 20, Kunnon juoma. Eihän oo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ota se toisesta. Tälleen. Laitetaan nyt. Ui, tämmönen haalet näin. Tässä on laatu. Tää on ihan sairaan vaikea kantaa. Laitetaan nää. Mekikset tähän No semmoinen niin. Älä nyt ota siitä. Niin kaikki. Se oli kaikille lisäksi SM ja ketä se hei, niin laitoin se sille, että Se näkyy. menee. Sille et näkyy. Se kuvat sulle itse. Lasketaan nyt nää. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 13. 14, 15. 16, 17. 18, 19 ja 20. Jumala, tää on painava. Kyllä. Lapataan näistä me jonnekin. Eikö tähän? Ei ne mene sillä. Se on auki. Eikö? Laitetaan pahvilaatikko siihen. Valitteen muinen jo. Ja ne autot pakkaamisessa. Kuitenkin siinä oli joku 21 sillä. No sit on Viimeinen Megis. Siinä viereen. kantapesistä ei tuu yhtään. Ota ruveta. Tulee. Laitetaan ne näin, tällä ne pysyy paremmin. Tälleen ne. Niin joo. Näitä tulee. Pikkasen. No niin, nyt pitää laittaa reppu. Älä laita reppu, laita siihen vaan. Ei tohon mahdu. Ei päällä. Kyllähän mahtuu. Laitat pystyyn ne. Ei ne pysy silleen. No okei. Sillä ne just kaatuu. Kunnon pinot. Me saatiin 20 senttiä, nyt mä rikan. Kato mikä Megisvuori. Laita nyt tänne. Nyt tää on hyvä. Niin mä sanoin. Nää mekikset tippuu. Mä voin tässä Megisvuori. Kunnon vuori. Se on poika. Nostaa nää pystyyn. Näin, niin se kuuluu olla. 20 litraa Megi. Paljon tämmöisiä suunnassa? Melkein litra. Litra. 20 Ei ku puoli litraa tossa yhdessä. Laitetaan nää nyt No sit on 10 litraa. Niin joo, onkin jo. Ai Jumma, nyt jos meidän joku tuttu tullis, niin tää on sit Tonin, leikitään. Joo. Joo. Ja sit jos se otetaan Toni äitiin yhteyttä, niin sit me jäädään kiinni. Se meni vasta. No niin, ota toisesta päkkiä. Onks sulla mun reppu? Toni, ota mun Toni, reppu. ota... Joo. Ui. Megiskuljetus. Pidä sit hyvin kiinni. Missäkään Jussi on? Mitä tää nyt sammutti? Mä en halua sammuttaa. Älä leivo! Kumminkin noin kaikki kaatu. 20. Jos maksat. Sun pitää maksaa. Ei pysty. No niin, lasketaan. Mitä? Miksi me ollaan laskemassa? No niin, minne me nyt ollaan matkalla? Tonne meidän pyörille. Mennään. Niin, mut no. Ota tonne sun rässipäiselle poika, mikä sun nimi on? Teemu. Niin mitä me tehdään? Tiedän ensin Toni, näin sain suositella juomaan 2 päivässä. Joo. Tuolla muuten näkyy koira olevan vapaana. No niin.
huomannut, että se heidät itse. Miksi sä laitat tonne takaisin? Kiva, kun kaikki tuli vastaan, ne vaan vittu. Kaikki on vaan siellä. Katsotko 20 senttiä? Ujuma! Niinpä, 1 sentti. Niin, 20 senttiä. Juju. Niin se oli 19 senttiä. Ei kun 8. Se oli mukava se mies. Niin oli. Mitäs herrat säätää? Sillä on parikymmentä megiä. No niin, otatko vielä video? Joo. Päätä se mies. Ja Antti. Selkää! Mekin se painaa. Silti mennään nyt vittu. Alaseltä. Mä oon tullut ristiseltä. Asuttu keskellä. Mekin sit lahoo nyt äkkiä vittu. Vauhtia! Näitä on paljon. Jos ne ei tuu, niin sitten se tuu. Ei kyllä saa. Mutta nyt myös menee enemmän kämmin, koska on paljon. Ei vittu. Oho! 20 megistä. Ota kuvaroni. Joo. Oi vittu. Elikäs joo, kyllä. 20 megistä euroa 9. Elikäs se olisi sitten jo Tomppaa, olisi täällä. Niin ja minä. Joo, siinä ja siinä. Moikka Mun Toni. perse tippuu. Moi. Moikka Toni Anttonen. Niin. Toni Anttonen, eikö Tomppa Ampest. Elikäs Tomppaa sanoo nyt morjensta.